Moi! Tänään mä teen tällaisen pienen esittelyn mun Apple Watch älykellosta. Elikkä mä näytän teille nyt pari tämmöistä ominaisuutta. Elikkä Apple Watchilla sä voit vastata viestiin sanelemalla sun tekstis. Se on yksi vaihtoehto, ja sit sä voit pistää tämmösiä valmiiksi kirjoitettuja jotain tekstejä. Sit sä voit pistää ihan perus emojeita. Täältä löytyy ihan kaikki mitä iPhoneistakin löytyy. Sitten täällä on tämmöisiä 3D-emoji-vaihtoehtoja, eli kun sä pyörität tätä Digital Crownia, niin täältä tulee erilaisia vaihtoehtoja. Hymiöitä, sydämiä. Ja sitten myös tämmönen peukku, mistä sä voit vaihtaa tota asentoa. Ja sitten sä voit myös tällaisista pikavalinnoista valita, eli näitä sä voit sitten iPhoneilla muokata ja lisätä tonne omias. Ja sit pystyy myös piirtämään jotakin tai lähettämään esim. Sydämen sykkeen tällaisella hienolla animaatiolla. Sä pystyt myös soittamaan ja vastaanottamaan puheluita. Ja muun muassa säätä pystyy katsomaan. Ja on myös paljon muita juttuja, mutta mä nyt näytän tässä vaan nää pari. Seuraavaksi puhutaan vähän tiedoista, eli spekseistä. Eli tää Apple Watch on roiskeen kestävä ja tää on tehty alumiinista tää kello. Hinta on tällä hetkellä 200 €. Tää on ihan se alkuperäinen Apple Watch Sport, mutta mä en tiedä myydäänkö sitä oikeastaan missään enää, että onko sitä missään enää jäljellä, koska sitä ei ainakaan mun tietääkseni enää valmisteta. Tässä on sykemittari ja sitten kun ilmoitus tulee, niin se tekee semmoisen pienen kevyen napautuksen sun ranteeseen, mutta sen saa sitten otettua pois, jos siitä ei tykkää, ja siihen saa myös äänen. Akku kestää noin 18 tuntia, ja siinä onkin tämmöiset varmaan nyt pääjutut. Mä keräsin tähän vähän näitä tietoja, en mitään tarkempia. Mutta siinä oli olisiko tämmönen sanottaisko mini-esittely mun Apple Watch-kellosta. Mutta joo, mä suosittelen, on tullut nytten toi Series 2. Siinä on vähän enemmän kaikkia, eli se kestää myös uintia, eli 50 metriä asti. Ja siinä on kaikennäköistä muuta. Mutta te voitte käydä katsomassa Applen sivulta niitä sitten lisää. Kiitti kun katsoit tän videon. Toivottavasti sä tykkäsit. Ja jos sä haluat nähdä lisää muuta videoita, niin tilaa ihmeessä mun kanava. Me nähdään toivottavasti mun seuraavassa videossa, mutta se on siiasti moro!